Mä tein tuossa joku aika sitten sen videon, missä mä testailin vähän kynsilakkaa. Se oli sellainen punainen, oikein jouluinen kynsilakka. Ja siinä purkin kyljessä oikein luki vielä, että se on sellainen todella kestävä lakka, että sen pitäisi kestää tosi pitkään hyvänä kynsissä. Ja mä tein siitä sitten vähän semmoisen testijutskan, minkä kuvasin ja latasin tänne YouTubeen sitten. Ja epäilin hieman sitä, että kuinkahan mahtaa käydä, että kuinka se oikeasti kestää. Ja siinähän kävi niin, että semmoinen about 5 päivää ja se lakka näytti tältä. Eli se lähti sitten 5 päivän jälkeen jo rupesi kulumaan, lohkeilleen sieltä reunoista lakat irti. Ja sitten kun siihen oli ne pienet semmoset kulumat tullut niihin reunoihin, niin siitä meni semmoinen 2 päivää. Että se alkoi kulua sitten niin kuin koko ajan enemmän ja enemmän pois. Että eihän se nyt enää mikään hyvä ollut. Että ei se kestänyt edes viikkoa se kynsilakka hyvänä. Vaikka mä laitoin sitä kuitenkin 2 kerrosta ihan sillain niin kuin reilusti ja kuivatin kunnolla ja pistin vielä päällyslakat ja kaikki, niin ei se ollut niin kuin oikeastaan yhtään sen kestävämpi kuin mikään muukaan kynsilakka, että eihän nekään ole kestänyt kuin ihan jonkun muutaman päivän, kun ne laittaa tollain samalla tyylillä, että 2 kerrosta lakkaa ja kunnolla päällyslakat päälle, niin ei ollut mun mielestä kyllä mikään erityisen kestävä lakka. Ihan kiva kyllä muuten, niin kuin siis sillä ihan mukava levittää se lakka ja kivat värit siinä, että en tiedä minkälainen värivalikoima tuolla merkillä sitten on. Mulla ei ole ollut kuin ne 2 eri väriä. Täytyy jostain katsoa netistä vaikka vähän googletella, että minkälaisia valikoimia niiltä löytyy, että jos kokeilisi joskus jotain muutakin väriä. Tykkään kyllä muuten niistä lakoista, mutta kestävyys ei ole kyllä mielestäni niin hyvä kuin mitä niin kuin pullo antaa ymmärtää. Ja jos ette ole nähnyt sitä mun lakkavideoa, niin mä pistän siihen linkin tuohon alas, niin voitte käydä katsoa sieltä, tiedätte sitten mistä on kyse. So I can tell how drunk you are. I don't really care about the pain.